Mulla meni vuosi, että mä näkin näin painajaisia. Se liittyi koko ajan niin kuin molleen. Kiitos! Palokunta! Tärkein asia elämässä mollella oli elokuva. Se vaan molle saattoi olemaan aivan uskomattoman paskamainen. Minä pidän niin äärettömästi Edelfeldin taulusta. Molle oli mulle ihana isä. Ja sitten oli se kummallinen niin kuin toinen puoli. Hän uhkasi tappaa minut. Joo, onko sinä ritsikat päättynyt? Ei. Eikö ole? Uskoitteko tähän elokuvaan? Kyllä siihen uskottiin. Tietysti sit kun elokuva näki, niin ei ehkä enää niin valtavasti. Levittäjät on liikemiehiä. Heillä on aivan saman tekemään kuin hammastahan aivan elokuvia. Se on hyvä, että meillä on hirveän erilaisia juttuja, mutta pitäisikö meillä olla kuitenkin vähän parempia juttuja? Paha ei ole kenkään ihminen. Toinen on vaan vittumaisempi toista. Mollehan oli jo dinosaurus jo silloin. Sehän oli sen otsas luki, että mennyt mies. Elokuva-ala oli siirtynyt jo alennusmyyntien ja henkisen alakulon puolelle.